努力说，ei perkele, kun siinä on toi perkele. Kompastui, saatana. Ai. No, mitäs meillä täällä tänään? Tiesin. Rehellisesti ruutia. Mitäs mun pitää nyt tietää? Et saa käyttää ja ostaa ilotulitteita. Mitä? Että saat käyttää. Hyvä. Saat käyttää ja ostaa ilotulitteita. Hyvä. Sen tiesin. Ja tänään sitä sai. Today we got some things here, Casbobs. Aloitetaan täältä. Ai juman kekkare, täällä on eri färisiä. Nämä oli kuulemma eri färisiä, tässä on niin punainen ja vihreä ja sitten oli sininen. Budaided. Noidabilli. Lufoten. Ai jukulauta. Näitä me pistetään ja sitten me laitetaan ja korvat soi ja kissat sanoo hauku. Kokko. Ei, se noitabilli nyt ei sano hauku, ei se mene sinne. No niin, kokko. Kukkuu. Se on tuon sama fyrkkenin tekemä tuote kukkuu. Harmillisesti käynyt sillä viisi, että ei ollut 100 tähtisiä, niin piti sitten ottaa jotain. Jotain niin kuin tulivuorta. Mähän niin kuin puhuin siitä, että mahdollisesti mä ottaisin jotain tulivuorta. Mutta tästä ei minun tule hevon helvottua tästä pakettien avaamisesta. Tämä on joka helvetin vuosi sama juttu. Saatana. Anteeksi kielenkäyttöni, mutta ahdistaa. Helvotus. Sodär, sellaisia ne on sitten kukkuut. Pikku se on vinossa tämä kaveri kyllä, mutta niin. Joo, sen me laitetaan. Tuonne nyt on 4 kipaa, että se on ihan hyvä määrä suihkua. Se riittää meille. Suihku riittää meille. Me ei tarvita enempää suihkutella. Sitten on muutama munaranaattipaketti. Näitä P1 Thunderkingeja tuli pari sipaletta hommattuun. Ne oli aika lailla niin kuin loppumaisillaan. No nämä on viimevuotisia elhefejä. Siellä ei ollut Keijussa elhefejä enää yhtään, joten ne oli niin kuin siinä sitten. Eli siellä Lantarnan Keijussa ei ollut enää elhefejä. Ja sitten on muutama pata ja sitten on tämmönen gas pipes hommeli. Nää oli ihan kivan näköisiä ainakin efektiltään. Näitä on 4 kipaletta, sekin on ihan hyvä homma. Efektiltään näytti olevan ilmaa, että niissä, että ne näytti ainakin niinku ihan hyviltä, niin katsotaan miltä ne tuntuu, niin tungetaan ne tuonne ilmaan sitten jossain välissä. Tricker deal, 4 pieces. Joo. Ja muutama pata. Gold salute on siinä. Stardusti.
Cold Strobe, Midnight Thunder, Matahari ja Seksymise. Silver Strofska. Joo. Sellatteesta. Ei tänä vuonna ei tullut tota noin niin. Nyt tämän enempää, mutta kyllä näillä nyt jonkun uuden vuoden saa aikaiseksi. Tällä kertaa. Näitä mä odotan, näitä minä odottelen. Nää on kyllä, joo niin, nyt se lahoo koko paskaa.